3, 2, 1. Tervetuloa Leikkaamaton versio podcastin pariin, hyvät kuuntelijat. Minun nimeni on Hyöky ja tuossa vastapäätä istuu Aisa parini. Masa. Terve Masa. No terve. Mitäs kuuluu? Eipä tässä kummempia. Eikö mitään? Ei olla vähän aikaa nähty. No meillä on hetki edellisestä nauhoituksesta kerrasta. Näin se elämä vähän menee, että duunia. Kyllä kaikki tietää. Joo. Ja jos joku nyt ihmettelee, niin mehän nauhoitellaan näitä vähän niin kuin ihan milloin sattuu. Me taidettiin se ekassa jaksossakin sanoa, että tämä menee vähän aina silloin, kun meillä aikaa löytyy. Joo, se voi kuulostaa, koska meillä julkaisuaikataulu on vähän tiheämpi, mutta sitten kun näin, missä me nauhoitetaan, niin on vähän erilaisempaa. No siis pläni on, että meillä olisi puskurissa vähän jotain, mikä antaa meille vähän niin kuin puskuria siihen, että se julkaistaan tiheämmin, mitä näitä oikeasti nauhoitellaan. Joo, antaa vähän liikkumavaraa meille kikkailla näitä meidän jaksoja ja miettiä. Ja tämän takia meillä on hirveän ajankohtaisista asioista juteltu, mutta no totta kai aina uusimmat leffat on. Joo, otetaan uusimmista. Ihan by the way, ootko sä kattonut uutta Avataria? En oo. En mäkään. Mä en tiedä, onko kukaan. Kyllä se ilmeisesti lippuluukulla pärjäsi kohtuullisesti. Sehän meni Titanikin ohi mun mielestä tuossa. Yllättävää, tosi yllättävää. Muistatko, kun 2009 käytiin katsoa se silloin? Muistan oikein hyvin, ja mä oon nähnyt sen jälkeen sitten ehkä kerran. Joo, kyllä. Täytyy sanoa, että ei mitään mielenkiintoa mennä katsoa sitä uusia. Mulla on aika samat fiilikset, joo. Ootko katsellut mitään muita uusia, tuleeko mieleen? No multa tämä menee taas tähän suoratoistoon. Sä viimeksi mainitsit, sä olit Disney Plussa, nyt se löytyy meikäläiseltäkin ja kyllähän mä sen Brain sieltä vahtasin ja mä tiedä. Ei lähtenyt. Ei lähtenyt ihan täpöllä. Joo, ei se. Vähän nostalgiaa siinä yritettiin herätellä, mutta ei päässyt mun mielestä edes Predator 2 tasolle. Joo, niin mäkin sanoin. Se on siellä Predatorsin kanssa. Joo, tänne jatko-osiin. Vähän geneerinen, vähän, en mä tiedä. Ei se oikein muakaan sytyttänyt. Kun mä en kauheasti katsele uusimpia. Sä dikkaat katsella enemmän vähän vanhaa klassikko-osastoa. Mä oon vähän semmoinen, mutta mä katsoin kuitenkin uusimman Top Gunin. Tää on itseltä vielä näkemättä, mutta paljon on hehkutettu, että pitäisi katsoa. Se on erittäin viihdyttävä elokuva. Näin mä oon ymmärtänyt kanssa, että pistetään sinne loppumattomalle listalle, että katsotaan joskus kun keretään. Kyllä mä suosittelen. Sen mä katsoin ja sitten mä katsoin tämän Länsirintamalta, ei mitään uutta. Sitäkin hehkutettu erittäin paljon. Joo, on varmaan mun mielestä se viime vuoden. Muistatko kenen ohjaajan se? En, se on saksalainen. Et ei ollut mukaan tunnettu nimi? Ei, tää on ihan Eurooppa. Joo, ei ollut Hollywoodin tuotantoa. Joo. Ja se varmaan, mikä siinä tekeekin niin helvetin hyvä, että se ei ollut. Tämähän pitää myöskin katsoa. Joo. Sä otit Disney Plussa ja mullakin se oli. Jäi kokeiluksi. Tai katsoit ne, mitä haluaisit katsoa? Joo, sit mä katsoin sieltä Captain Marveli. Ai saatana. Meidän Nemesis Marvel-leffat nostaa taas päätään. Joo, mä katsoin sitä joku 20 minuuttia, mä taisin lähteä tiskaamaan sit siinä. No niin just. Ei oikein. Kuulostaa Marvelilta. Ei se oikein taas lähtenyt, mutta joo. Sitten Tässä muita uusia. Mä oon taas nyt ollut aika suoratoistojen varassa ja nythän niitä nyt on vaikka 1 000 000. Nyt on taas jo itsellä lisää Disney Plussaa ja Viaplaytäkin siellä on kokeilussa ja joo. The Menu oli aika hyvä. Joo, suosittelen tsekkaamaan. Sitä mä en ole itse nähnyt. Sekin menee mulla sinne listalle, että katsotaan sitten kun on taas. Mä oon enemmän semmoinen, täältä varmaan tullut aikaisemmista jaksoistakin selvä, että TV-sarja bingeaaja, että se on vähän semmoista toisella silmällä siinä syönnin kautta kaljan ohessa saattaa katsella viikonloppuisin, mutta ei. Aika vähän jäänyt niin kuin uusia leffoja mieleen, mikä olisi oikeasti kolahtanut. Tämä oli tämä hetkinen. Onko tämä nyt tämän Stephen Kingin pojan Black Phone kirjoittama uusi leffa, niin siitä mä tykkäsin kyllä aika paljonkin. Joo, se on mulla listalla. Joo,
suositukset meikältä myös sille. Joo, kyllä se kiinnostelee. Kyllä otan, kun tulee mahdollisuus, niin otan sen kyllä haltuun tuossa. Se on niitä, mitä mulla on jäänyt, mitkä niinku kiinnostelee. Kyllä mullakin joku niinku lista on koko ajan uusista leffoista, mitä haluaisi tsekata, mutta jotenkin semmoinen täyden 10 kolahtava leffa. Nyt ei ole hetkeen oikein tullut. Joo, kyllä mä ymmärrän. Sä katsoit sarjoja kattonut, että sä, nyt kun tuli tää Last of Us-sarja. Joo, HBO on uusi. Tällä hetkellä, kun tätä nauhoitetaan, niin olisiko nyt tullut 5 jaksoa sitä? 5 tai 6. On sitä tullut seurattua. On ollut ihan niin kuin positiivisesti yllättynyt. Joo. No mä tykkään siinä on tää, Pascal. Sanoppa nyt sen nimi. Joo, Game of Thronesista tuttu ainakin siitä joltain kaudelta oli. Mä en tiedä yhtään mitään. Siihen me ei tarvitse palata. Joo. Pedro Pascal. Pedro Pascal, joo, kyllä. Se on aina, kun lyödään rekki päälle ja nauhoitetaan podcastia, niin vittu kaikki niin kuin unohtuu vaan päästä nämä nimet. Tätä kutsutaan niin kuin punaisen valon kammoksi tai rekkikammoksi, mikä on itselläni soittajana niin erittäin tuttu, että treeneissä biisit menee kuin vettä vaan, mutta sitten kun aletaan nauhoittaa, niin sormet ei toimi. Ja sitten tulee ihme lipsahduksia. Viime jaksossa puhuttiin, mä taisin puhua tuosta Beverly Hillsin Kyttä 4:sta. Nelostahan ei olisi tehty. Mä taisin edittivaiheessa kanssa huomata, mutta mä piti sanoa Beverly Hillsin Kyttä 3, mutta laittakaa palautetta. Niin, aina saa laittaa palautetta siitä vähän myöhemmin. Niin, mistä me nyt oltiin puhumassa? Last of Usista. Tykkäsit siitä pelistä silloin? Mä en ole sitä 2 pelannut. 1 mä oon pelannut varmaan 2, sen alkuperäisen ja sitten sen HD-remakein, mikä tuli PS4 ehkäpä. Joo, ja nythän sitten tuli uusi taas. Niin se on varmaan PS5 taas remakeattu. Joo, ja siis se on tehty kokonaan uusiksi. Jaha, no okei, ei ole tuttu. Mutta siis joo, se alkuperäinen ja sitten se PS4-remake, kyllä on pelaillut ja dikkaillut paljonkin. Että nyt ihan läpi ja päin muistaakseni aika kokonaan uusiksi, koska siinä on niinku hahmotkin erilaisia. Ja jotain screenshotteja varmaan itse asiassa nähnyt nyt, kun mainitsit, että siellä on uutta kasvomallinnusta. Se ei ole ihan pelkkä niinku grafiikkapäivitys, että kyllä siinä on paljon niinku tuotu lisää muutenkin siihen. Katsotaan, jaksaisiko siitä innostaa 3. kerran vielä. Mutta se pitää olla Pleikka 5. Sitähän mulla ei ole. Niin. Pelaamiset jäänyt sen verta paitsi jo viime aikoina, että sitten kun mä pelaan, niin mä kaivan aina ne omat vanhat suosikit, mitä tulee aina vaan mätettyä uudestaan ja uudestaan. Joo, aivan. Mullakin se Last of Us, se sarja on kesken. Mä en ole itse asiassa uusi jaksoja jaksanut kautta kerennyt edes vielä katsoa. Jossain vaiheessa. No tähän asti kyllä sille suositukset kehtaa antaa. Katsotaan, miten sarja etenee. Joo, ja ihan sen Pedro Pascalin takia niin on niin kuin silleen niin kuin mielenkiintoa katsoa sitä, että tykkään siinä äijästä tosi paljon. Joo, ihan oikein hyvä valinta näyttelijäksi. Kyllä. Hei, muutamia jotain ihan muita knoppijuttuja, niin viime jaksossa me käsiteltiin Leviathania ja siellä tuli mainittua tämä Cosmatos, George-ohjaaja ja hänen poikansa Panos Cosmatos, niin tuli tuossa katseltua Netflixistä semmoista Guillermo del Toron tuottamaa sarjaa kuin Cabinet of Curiosities, ja siellähän oli Panos Cosmatosin jakso, minkä nimeä en muista, olisiko joku The Viewing ehkä ollut, jossa oli myöskin Peter Weller, eli Pieni piiri pyörii yhä edelleen. Joo. Munkin täytyy ottaa se haltuun. Kiinnostaa ihan Peter Wellerin ja Panoksen takia sen verran. Että. No se oli ehkä vähän style over substance, mikä on tämän ohjaajan ehkä vähän juttu tietyssä mielessä. Mutta joo, siitä sarjasta pari hyvää jaksoa, pari aika vitun paskaa, hyvin Lovecraft-vaikutteisia suurin osa, pari jopa suoraan otettu storia, muuteltu kyllä aika reippaasti, mutta siellä oli semmoinen jakso kuin The Autopsy, joka suosittelen tsekkaamaan aivan ehdottomasti. Selvä juttu. Mennään päivän aiheeseen. Joo. Meillä on valikoitu tänään päivän aiheeksi semmoinen elokuva kuin William Friedkinin Sorcerer. Vuodelta 1977. Tämä oli leffa, mistä sä oot tainnut mainita siinä meidän ekas jaksossa, ja mä silloin totesin, että enpä ole ikinä ennen nähnyt, ja tämä oli sun suositus. Joo. Ja mitä tässä taustan researchia tein, niin eipä ole nähnyt ilmeisesti kovin moni muukaan. Tämä on ollut aikana aika iso produktio, mutta flopannut ja jäänyt todella monelta näkemättä. Kyllä joo. Silloin kun tämä tuli elokuvateattereihin, niin semmoinen yksi ihan pikku elokuva tuli samoihin aikoihin ensi-iltaa kuin Star Wars. Kyllä, joo. Ja sitten siinä on ollut varmaan vähän muutakin. Lähdetään vaikka siitä leffan tekoprosessista. Eli tämä on Friedkinin leffa
vuodelta. Tämä on julkaistu 77 Joo. Jenkeissä, mutta sitten muussa maailmassa ehkä 78. Siinä oli taustalla 2 isoa studioa, Joo. jotka oli Paramount ja Universal. Joo. Ja ilmeisesti kumpikaan ei oikein promonnut sitä kunnolla. Olettiko toinen sitten, että toinen tekee hommat ja toinen tekee, en tiedä mitä siinä kävi. Joo, ja budjetin takiahan siihen tuli sitten niin kuin Paramount ja Universal mukaan. Silloin oli semmoinen 22 miljoonaa budjetti. Joo, siis lopullinen budjetti. Alkuperäinen budjetti oli 15 miljoonaa, josta mentiin reippaasti yli 22 miljoonaa, ja jos sitä vertaa nykypäivän rahaa, niin se on noin 100 miljoonaa dollaria. Oho. Siinä on pieni inflaatio tullut. No joo, kyllä, näköjään. Mä kattelin vaan aina niitä sen hetkisiä. Joo, pitää aina vaan muistaa toki ajankohta, että rahan arvo on hieman muuttunut. Joo. Ja sitten en tiedä, onko silläkin ollut merkitystä, että Friedkinin edellinen leffahan oli The Exorcist. Ja odottiko jengi sitten jotain yliluonnollista thrilleriä myöskin, mikä ehkä nimi antaisi ymmärtää, mutta sitähän tämä ei ole ollenkaan. Ei. Friedkin sanoi, että Sorcerer on elokuva kohtaloista. Joo, mä katsoin kanssa Friedkinin haastatteluja, missä se puhuu tästä. Eli siinä, missä Exorcist oli elokuva uskosta, niin tämä oli elokuva kohtalosta. Joo, ja todella mun mielestä jopa brutaali tarina kohtaloista. Erittäin brutaali, kyllä. Joo. Tämä on niin kuin, kun on näitä legendaarisia, että kun siis sehän voitti Manajas-oskareita. No okei, Friedkin on niin kuin 70-luvun ehkä kovimpia jenkkiohjaajia. Joo. Se teki French Connectionin vuonna 1971, joka voitti silloin Best Director ja Best Film. Joo. Ja yhä edelleen varmaan tänä päivänä pidetään yhtenä 70-luvun kovimpina crime-leffoina. Joo. Erittäin hyviä. Ykkönen ja kakkonen. Ja sitten siihen perään Friedkinin seuraava leffa, 73, The Exorcist, jonka nyt kaikki tietää, ja se on sitten taas ehkä yksi kovimpia horror-leffoja, mitä on ikinä tehty. Ja sehän oli taas, se oli näitä, että kun se ohjaaja saa niin kuin oskareita ja mainetta, niin sille annetaan niin kuin suurin piirtein, että tee nyt mitä haluat. No joo, tämä oli tätä autorien kultakautta vielä, ja tähän se ehkä sitten loppukin. Ei ihan vielä tähän. Sieltä tuli vielä se yksi iso. Joo, nämä on about samoihin aikoihin, mutta joo, silloin studiot luotti vielä ohjaajien visioihin ja annettiin melkein, nyt sä oot tehnyt meille kultaa, vuollut kultaa käytännössä, että tee ihan mitä itse haluat. Joo, ja se halusi sitten tehdä tämän, mikä tämä sanotaan, Georges Arnaud, mun muistiinpanoissa, sen novelli The Wages of Fear. Joo. Ja tämä itse asiassa on myös filmatisoitu leffaksi aikaisemmin vuonna 1953, muistaakseni Wages of Fear nimellä. Joo. Elikkä, onko se 53? Muistat, että se olisi ollut 57? Hetkinen. Siis voi olla. Toi Wages of Fear-leffa on vuodelta 1953. Noniin. Itse novelli saattaa olla jonkin verran aikaisemmin. Joo, no niin. Luotan sinun ihan. Näin mä lunttaan mun noteista, mitä mä orjallisesti luen täällä, koska enhän mä muuten muista mitään. Joo. Mutta siis joo, periaatteessa tätä ei voi pitää kuitenkaan sen leffan remakeina, tämä on enemmän niin kuin uusi adaptaatio siitä novellista. Joo, Friedkin on itsekin sanonut, että tämä ei ole mikään remake, että tämä on hänen oma niin kuin adaptaatio. Joo, se halusi ottaa sen novellin, tehdä siitä modernisoidun version, mikä vähän niin kuin premissi on, että work together or die. Joo. Ja sitten tämä sen oma kohtalot siihen. Joo. Se, millä budjettia saatiin vähän karsittua pienemmäksi, oli tämä Paramountin silloinen iso hedu, Charlie Bluthorn. Ja se helpotti siinä mielessä, että se sai sen, että se kuvataan niin kuin Dominikaalisessa tasavallassa. Kyllä, ja tämä on itse asiassa myös yksi iso syy, minkä takia päänäyttelijä on kuka on, koska alun perin Friedkin kaavaili pääosaan Steve McQueenia. Joo. Tämä olisi pitänyt olla Steve McQueenin vika-leffa. Joo. Ja Steve McQueen ihan tykkäsi tosi paljon tästä käsiksestä. Steve McQueen hehkutti käsistä yhdeksi parhaaksi, mitä se on ikinä lukenut. Mutta sitten se sai tietää, että leffa kuvataan Dominikaanisessa tasavallassa. Steve oli mennyt just ilmeisesti naimisiin jonkun uuden heilan kanssa. Ja hän ei halunnut lähteä Jenkeistä mihinkään. Joo, Ali McCronekaan meni naimisiin. Ja sitten se kysyi niin kuin Friedkiniltä, että olisiko siellä niin kuin hänen vaimolleen roolia. Joo. Että sä saisi niinku sen mukaan tai niinku tuottajaksi, mutta kun Friedkin ei edes vastunut siihen, ei niinku pätkääkään ja sitten
Steve McQueen joutui sanomaan, että sitten hän ei vaan voi lähteä siihen elokuvaan, että hän haluaa olla niin kuin kuitenkin vaimonsa lähellä. Että. No mutta tämä ei leffaa pysäyttänyt, koska tilalle otettiin Jawsista tuttu Roy Scheider. Joo, muistaakseni Universal taisi tämän hyväksyä, että Roy Scheider tulee sinne. Se oli tehnyt Jawsin jo. Kyllä. Että se oli siinä mielessä se oli niin kuin iso nimi, että Roy Scheideriin. Kyllä se, siis Friedkin ja mun mielestä myös haki Eastwoodia ja Nicholsonia tähän. Käsis on käynyt rundeja läpi ja siitä on tykätty aivan helvetisti, mutta sitten kun päästiin itse produktiovaiheeseen, niin siitä sitten vasta ongelmat alkoikin. Tämä leffan teko kesti tosiaan 2 vuotta, minkä ne vietti kaikki siellä Dominikaanisessa tasavallassa. Joo, ja se aiheutti myös, siinä oli hauskoja, kun ne siirtyi siellä tekemään erinäisiä kohtauksia, niin joistain kylistä ihmiset lähti pakoonkin. Ymmärrän ehkä miksi. Joo, ne kuuli siitä, että manaajan ohjaaja liikkuu siellä metikössä, niin siellä oli jengi kerännyt kimsut ja kampsut. Taikauskosta porukkaa, joo. Joo. Ja kyllähän siellä aika raffia meno on ollut muutenkin noissa kuvauksissa. Joo. Mä en tiedä, onko ne rakentanut niin kuin lavasteina nämä kaikki, vai onko ne ollut olemassa siellä? No siinä on se esimerkiksi tämä legendaarinen siltakohtaus, mikä siinä on. Jos sä katsot leffan posteria, niin se näkyy siinä. Mutta palataan ehkä siihen, kun päästään juoneen. Mutta julkaisuvuonna niin leffa keräsi vähän kaksijakosta kritiikkiä. Jopa itse Siskelän Ebertiltä, mitä me tunnutaan lainaamaan tässä joka kerta. Elikkä, se on helppoa. Se on tavallaan niin kuin ajankuva. Ei ole leffaa, mitä ne ei olisi arvioinut, jos mennään noihin vanhoihin 78-luvun pätkiin. Niin. Toinen niistä tykkäsi erittäin paljon, en muista kumpi, ja toinen sitten taas dumas leffaa siitä, että hahmot ovat pelkkiä kylmisiä ja kyynisiä, ja katsojat tuntuisi enemmän välittävän näistä rekoista kuin itse hahmoista, mistä mä en kyllä ole yhtään samaa mieltä. Joo, ei. Friedkin ihan aikoinaan sanoi, että se haluaa, että tässä on vähemmän puhetta, että niin kuin teot näyttää sen, mitä ne tekee, mikä saattaa ehkä jättää joillekin semmoisen ehkä hieman kylmäävän fiiliksen. Kyllä, mutta mä nautin siitä ja tämä tuo mulle hyvin vahvasti mieleen yhden mun lempileffoista, eli Das Bootin. Siinä mielessä, että tässä on todella samanlainen semmoinen niin kuin veitsellä leikattava, jännittävä fiilis, mikä voi jatkuu täysin ilman dialogia vaikka puoli tuntia. Ja helvetillinen klaustrofobia. Kyllä. Ahdistus koko ajan päällä, että me kuollaan ehkä millä sekunnilla tahansa. Joo. Ehkä me mennään nyt vähän liikaa taas. No meillä vähän pamppailee jutut, mikä nyt ei ole mikään ihme. Otetaanko vaikka soundtrackia ennen kuin mennään itse leffan ja sen castiin ja juoneen? Voidaan me ottaa. Eli tässä soundtrackin on tehnyt Tangerine Dream. Kyllä, ja ne teki ihan sen musiikin täysin käsikirjoituksen perusteella. Niin. Kyllä, ja Friedkin valkkasi tämän bändin, eli saksalainen, miksi sitä nyt voisi sanoa, eli analogisyntikkamusiikkia. Friedkin valkkasi bändin ihan sen takia, että se oli nähnyt Saksassa livenä Tangerine Dream soittamassa keskiyöllä kirkossa jotain keikkaa, joka oli tehnyt niin ison vaikutuksen, että tämä piti saada tähän. Kyllä. Ja mun mielestä ne lähtikin niin kuin ihan siltä istumalta siihen hommaan, kun Friedkin niin kuin pyysi niitä siihen. Näin mäkin ymmärsin haastatteluiden perusteella ja voi pojat, mikä soundtrack onkin. Tässä on huikea soundtrack. Erittäin muistettava. Suosittelen vaikka YouTubesta menemään tsekkaamaan sen main themen, minkä Tangerine Dream on tähän tehnyt. Okei, se on simppeli 70-luvun analogisyntikka, mikä perustuu yhteen arpekkioon ja todella muistettavaan melodiaan, mutta yhdessä tämän leffan fiiliksen kanssa niin toimii kuin nyrkkisilmä. Kyllä, joo. Mennään tuo casting-hommaa vielä sen verran. Siinä vaiheessa, kun Steve McQueen hän tosissaan haluttiin, se oli niin kuin se päätyyppi, kenet niin kuin Friedkin halusi siihen. Mutta se halusi pari muutakin näyttelijää, semmoisen kuin Marcello Mastroianni ja Lino Ventura. Ja siinä vaiheessa, kun Steve McQueen lähti pois siitä ja Roy Scheider palkattiin siihen, niin ne sitten päättikin lähteä pois, koska Roy Scheider ei ollut heidän mukaansa niin iso näyttelijä, että he olisivat pitänyt ottaa se niin kuin alempi palkkasekki siitä. Okei, just joo. Tätä mä en ollut lukenutkaan, mutta huomasin, että castissa nämä nimet ei tosissaan näy. Mutta tässä on aika niin kuin, miten tämä nyt voisi sanoa, international casting. On. Elikkä hyvin eri maista paljon
näyttelijöitä. Joo, mutta sitten kun nämä Marcello ja Lino Ventura, Amidou, kuka on itse asiassa tässä elokuvassa, esittää terroristia. No pitäisikö meidän käydä noin hahmot itse asiassa läpi? No käydään vaan. Okei, eli päähenkilönä meillä oikeastaan on Roy Scheider, joka esittää Jackie Scanlon nimistä New Jerseylaista pikkugangsteria. Joo. Sitten meillä on Bruno Kremer, joka esittää Victor Mazon nimistä, oliko tämä oli se pariisilainen pankkiiri. Joo. Sitten, mikä sä mainitsit, Amidoun, joka oli tämä Qassem-niminen palestinalainen terroristi. Ja sitten meillä oli tämä Hitman, jota näytteli Francisco Rabal, jonka nimi oli Nilo, muistaakseni. Nilo. Sitten muutamia sivurooleja oli toi Carl Johnin näyttelemä Marquez, Joe Spinell näytteli Spideria, ja sitten oli tämä öljyyhtiön jenkkipomo, jota näytteli Ramon Bieri. Joo, ne jää niin pieneen rooliin tässä noin, että se on oikeastaan, että koko leffa on ihan kasattu vaan noiden 4. Nämä 4 tyyppiä on ne main cast. Joo. Ja ne on kaikki paossa oikeastaan omaa menneisyyttä. No Hitmanista ei oikein saa selvää, että mikä sen tausta täysin on. Joo, se muutenkin jää tässä leffassa vähän hassusti. Mikä on se motiivi, minkä takia se ajautuu tähän tilanteeseen? Mä jään miettimään ihan samaa. Se on ainut asia, mikä mulla tässä leffassa niin kuin vähän hiertää, on se, että mikä on se motiivi lähteä niin kuin tuohon hommaan mukaan. Aivan, ja minkä takia se murhaamalla hoitaa itsensä siihen missionille mukaan. Sekin on mutta se ei niin kuin ikinä selviä, että miksi. Joo. Onko sekin sen rahan perässä? Niin. Mutta kaikki nämä on niin kuin menneisyyttä ja omaa kohtaloaan paossa olevia ihmisiä, jotka on päätynyt piiloon omaa vanhaa elämään tämmöiseen fiktiiviseen eteläamerikkalaiseen viidakkoon. Mä en muista mainitaanko sitä, että mainitaan, mutta se ei ole mikään oikeasti olemassa oleva, koska siellä on joku paikallinen diktaattori, joka johtaa sitä maata. Nämä onkin tämmöistä niin kuin world buildingia siinä ympärillä. Joo. Siinä kuitenkin, kun nämä on siellä pikkukylässä sitten kaikki kokoontunut heidän omia menneisyyttä pakoon, niin siinä tapahtuu semmoinen pieni öljypora-onnettomuus. No okei, kertaanko me nyt nopeasti, miten nämä hahmot päätyy? Koska leffa alkaa muistaakseni kuvalla, missä on vuoren seinään piirretty semmoinen demonin naama, mikä myöhemmin meille paljastuu, että tämä on nimenomaan sieltä kylästä ja sen niin kuin vuoristotien varrelta, joka vähän niin kuin peilaa jopa Exorcisti alkuun, kun siinä on se pasuusupatsas, ja nyt tämä tulee tähän, että okei, onko Friedkinillä taas tämmöinen yliluonnollinen thrilleri, mutta ei, tämä ei ole yhtään sitä. Joo, ei. Sitten meidän seuraava kohtaus on nimenomaan tämän Hitmanin kohtaus, joka jossain Etelä-Amerikan maassa, siinä ei paljon dialogia ole, se käy listimässä vaan jonkun tyypin ja haihtuu paikalta. Eli meille kerrotaan, että tämä on tämän jätkän backstory, tämä on Hitman. Joo, ja sitten meillä Seuraava skene on Jerusalemissa, missä meille tutustutaan tähän palestiinalaisterroristiin, jotka käy oman terroristiseulunsa kanssa plänttaamassa pommin. Joo. Ja sen jälkeen militia-armeija tulee paikalle, tietää missä äijät on ja koko muu solu ammutaan sinne ja tämä yksin pääsee karkuun. Joo. Tässä kävi ennen tätä kuvausta, niin siellä oli ihan oikein pommi-isku. Ja muistaakseni Friedkin oli siitä, että wow. Niin siinä on aika näyttävä räjähdyskohtaus siinä sen jonkun talon edustalla, mistä ne lähtee bussilla ensin sinne, jättää ne kapsakit sinne portaille ja räjähtää. Ja sen jälkeen kuvataan, kuinka militia ajelee kadulla. Me veikkaan, että ne on saattanut olla jopa oikeita. Mitä... Joo, ihan varmasti. Friedkin tykkää käyttää. Joo, Friedkin ei paljon lupia kysele ja tekee mitä tekee. Manaajaan voi joskus palata, miten siellä on kuvattu erinäköisiä kohtauksia, ammuttu aseita naaman vieressä, että saatu pelästyneeksi sun muuta. Ja... Hei, muistuta mua, mä kerron lopussa manaajasta ja pikku noppitiedon. Hyvä, mä yritän muistaa. Joo, tää liittyy siihen, että Friedkin tykkää käyttää tosissaan niin kuin aitoja henkilöitä. Joo, ja Friedkin, siitä on paljon sanottu, että jotkut tykkää tehdä töitä sen kanssa ja jotkut taas vihaa sitä, koska se on aika niin kuin absoluutti näiden hommiensa suhteen, että sitä on luonnehdittu myös tietynlaiseksi psykopaatiksi. On. Jossain manaajallakin kuvauksessa käyttänyt käsiasetta ja ampunut siellä, että ihmisille saa pelästyneet ilmeet. Kyllä, juuri näin. Semmoinen. Mutta joo, mentiinkö me sitten Ranskaan? Kolmas skene on, meille esitellään tämä meidän ranskalainen pankkiiri, joka nähdään tämmöisessä ylellisessä asunnossa kautta hotellihuoneessa vaimonsa kanssa ja vaimo antaa sille kultakellon lahjaksi, missä oli joku raapustus. Joo. Mutta sen jälkeen käy ilmi, että tämä pankkiiri, sillä on ollut jotain velka kautta verokähminkiä se oli joku sen perhefirma, vai oliko tyyliin tämän vaimon perhefirma. Ja minkä se oli sössynyt? Hän oli sössinyt ja hän on miljoona veloissa ja ne pitäisi käytännössä maksaa heti tai vankilareissu edessä. Joo. Ja vähintäänkin suvun häpäisy ja
siinä on tämä vaimon velipoika ilmeisesti mukana tässä sössinnässä ja se päättää tehdä itsemurhan. Joo. Tämä pankkiiri ei näe oikein siinä muuta vaihtoehtoa kuin, että nyt on syytä liueta pois tai kuolla. Joo, ja sehän lähtee juoksemaan ja siihen se kohtaus oikeastaan päättyykin. Kyllä. Sitten meillä on tämä Roy Scheiderin Scanloni. Joo, esitellään meidän 4. hahmo New Jerseyssä. Siellä nämä on osa jotain pikkumafiaa ja ne menee ryöstämään takahuoneen, missä on omanlaistaan rahakähmintää ja ryöstö ei mene ihan putkeen, ne päätyy ampumaan yhden papin. Käy ilmi, että nämä papit on myös vähän niin kuin mafialle leivissä toiselle suvulle, josta sitten hyppää autoon ja alkaa semmoinen pieni pakomatka, mikä päättyy sitä aika äkkiä, koska niillä tulee riita siellä autossa. Joo, ne tappelee keskenään ja sitten päätyvät ajamaan autokolarin, missä oikeastaan kaikki kuolee, paitsi Roy Scheider. Joo. Ja sitten myöhemmin Roy Scheider juttelee jollekin omalle mafiakaverille, joka on järkännyt hänelle tiketin pois. Että nyt tämä isompi mafia tietää, että jätkät teki tämän, jätkät sössi tämän, että ota tämä tiketti ja lähdet tänne Etelä-Amerikan maahan, tai periaatteessa se on luodista. Joo. Ja sitten oikeastaan me siirrytäänkin luontevasti ja mukavasti sinne No sitten me päädytään tänne saatanan kyläpahaseen, missä oikeastaan kaikki ne asuu siinä, ne eivät tunne toisiaan, ne on päätynyt semmoiseen ränsistyneeseen paskahotelliin ja ainut, kellään ei ole enää mitään rahaa, ne vaan elää niin kuin tavallaan jatketulla elinajalla täysin turhaa elämää siellä ja ainut duuni, mitä koko viidakossa on tämmöinen paikallinen öljy-yhtiö. Joo, se vähän kuvataan sitä niitä arkea. Mä tykkään siitä kuvaustyylistä ja siinäkin mielessä, että siinä esimerkiksi tämä Bruno Kremerin ranskalainen hahmo, niin kun se ottaa sen paahtoleivän ja pienen palan jotain voitakin, kun se on niin kuin... Joo, kaikilla on vähän omat aamurutiininsa. Sitten siellä on se paikallinen hampaaton, oliko nyt tarjoilija, mikä ilmeisesti kylän kaunein nainen ja sitten siellä on baaritiskin takana on ilmeisesti joku entinen painut natsikenraali, joka on siellä omaa elämäänsä piilossa ja se on kaikki tämmöisiä sivuhahmoja, mitkä on kaikki päätynyt tonne Jumalan selän taakse piiloon entistä elämäänsä. Joo. Tämä Francisco Rabalinkin niin kuin hahmokin vaan tulee sinne ja jää sinne jostain syystä, vaikka siinä niin kuin käydään läpi, että hän vaan käy nopeasti. Niin siis Francis Rabal oli tämä hitman. Joo. Ne tekee jotain hanttihommia siellä lentokentällä nämä muut tyypit ja se lentää maahan ja lahjoo ne jotenkin tulliviranomaiset jollain rahalla ja se ei ikinä oikein selviä, että minkä takia se olisi tullut sinne maahan. Onko se tullut tekemään jotain jobia vai onko sekin paossa jotain? Tämä ei ihan täysin avata, koska nämä kaikki 3 muuta niin kuin on ihan silleen ihan ymmärrettävä. Kyllä. Ymmärrettäviä sieluja, minkä takia ne on siellä Jumalan selän takana. Ja itse asiassa alussa siinä on tavallaan 5. tyyppi, tai oikeastaan 6. Se Joe Spinell on se sen Roy Scheiderin kaveri, vähän semmoinen hurjapääjätkä. Ja sitten oli tämä 5. jätkä, tämä Marquez Carl Johnin näyttelemä, jotka myöskin ovat täällä samassa kyläpahasessa. Ja kellään ei tunnu olevan rahaa mihinkään ja kaikki haluaisivat helvettiin ja ne unelmoi siellä lentokentällä, että pääsispä täältä lentään pois. Joo. No sittenpä käykin asioita. Eli siinä on jokaisen 300 kilometrin päässä vai monta 100 mailia siinä oli. Siinä on semmoinen öljyporauskenttä ja siellä tapahtuu sitten onnettomuus ja räjähdys, minkä seurauksena ilmeisesti tämän kylän asukkaita kuolee. No siis siellä on käytännössä kylän kaikki miehet käy töissä siellä tekemässä aivan jäätäviä, raastavia, kamalia fyysisiä töitä. Se saattoi olla jopa joku terroristi-isku, koska se on jenkki-öljy-yhtiö ja siellä räjähtää se koko öljykenttä ja ne öljykaivot, mistä sitä pumpataan sitä öljyä, ne jää sylkemään sitä palavaa öljyä ja niitä ei saada sammuksiin millään. Mutta siihen onneksi löytyy lääke ja se lääkehän on sitten nitroglyseriini. Joo, eli dynamiitti ja sitä löytyy varastossa 200 kilsan päästä, mutta dynamiitit on ollut siellä vähän kauan paikallaan, niin se nitroglyseriini vuotaa pihalle niistä, että ne on aika räjähdysherkkiä. Eli niitä ei oikein helikopterilla saada kuljetettua mitenkään. Joo. Joten ainut keino on lähteä viemään niitä rekoilla. Tämä raastava 218 kilometriä vuoristoa ja kautta viidakkotietä, että saadaan räjäytettyä ilma pois siitä tulipalosta ja sammutettua palot. Ennen sitä toki, tämä öljykenttä räjähti, niin siellä oli nämä paikalliset työläiset, niin siellähän kuoli populaa aika paljon ja ne kuskaa nämä ruumiit takaisin sinne kylään, missä nämä meidän epäonniset antisankarit asustelevat. Joo, ne tuo ne ruumiit sinne kylään. Se on todella vaikuttava näky. Joo, se jotenkin vaikuttaa jopa, että
Se ei vaikuta näytellyltä. Ei. Se on jotenkin se crowdin reaktio niihin ruumiisiin. On kaikki käytännössä kapinoi, kun ne rekat ajaa sisään ja sitten sen jälkeen kuolema hiljasta. Ne kantaa ne ruumiit pois sieltä, mutta sitten siitähän se niin kuin kapina riehahtaa päälle, mikä pitää sitten hiljentää tuliasein. Joo, näinhän se menee. Mutta ei auta. Palo on saatava sammuksiin. Joo, ja ne kerää ne parhaimmat ajajat sieltä. Joo, tämä öljyyhtiö kerää, kaikki tietää, että tämä tulee olemaan aikamoinen itsemurhatehtävä. Joo, kaahareita sinne ei pysty ottaa. Ei, ne ilmoittaa, että me halutaan 4 rekkakuskia ajamaan tämmöinen todella vaarallinen tehtävä. Palkkio on helvetin hyvä, ainakin siihen nähden, mitä niillä siellä kelläkään köyhillä ei ole. Ja tähänhän nämä meidän epäonnisimmat näkee tämän mahdollisena pääsynä pois tästä maanpäällisestä helvetistä. Mutta ennen sitä äijien ajokunto laitetaan testiin. Joo, ne ajelee, että niillä on semmoinen hauska vesikuppi siinä kojelaudalla, katsoo kuinka paljon se läikkyy. Ideana tosissaan se, että kun rekan takatilassa kuljetettaisiin räjähdysherkkää dynamiittia, niin se auto ei saa paljon täristä. Joo, ei. Ja sitten kun ottaa huomioon, että se on semmoinen viidakkopolku, niin se tulee olla todella hermoja raastava muutenkin se reitti sinne. Että. No tässähän tämä meidän yksi sivuhahmoista, tämä Joe Spinellin esittämä Spider, ja jäi muuten mainitsematta, niin totta kai kun nämä on täällä uudessa kaupungissa, niin kaikilla on salanimet siellä. Ne on ottaneet uuden identiteetin ja uudet tekastut paperit, mitä kytät niillä tai vähän niin kuin painostaakin niistä, ainakin tätä Roy Scheiderin hahmoa, että kytät olivat pistämässä linnaa ja ottamassa sen papereita, ellet maksa heille vähän voitelurahaa. Eli kellään ei mene hirveän hyvin siellä. Joo, pääsivät pakoon aikaisempaa kohtaloa, mutta toisaalta aikamoiseen helvettiin joutui. Joo. No ne kuitenkin sitten valitaan justiin nämä meidän nelikko siitä siihen hommaan. Niin, mutta ajatus jäi kesken, eli tämä Joe Spinellin esittämä Spider paljastuu älyttömäksi kaahariksi, jolla ei se vesilasi oikein pysy vedet lasissa, joten äijä rankkautuu pois kuskeista. Näin käy monelle muullekin, ketkä yrittää. Mut meidän nelikoksi valikoituu Roy Scheider sekä Bruno Kremer, joka on ottanut salanimen Serrano. Roy Scheiderin salanimi oli Dominguez. Sitten kolmanneksi päätyy tämä palestiinalainen Qassem, jonka nimi on Martinez paikallisesti. Ja neljänneksi päätyy Carl Johnin esittämä Marquez. Mutta taustalla koko hommaa seurailee mielenkiinnolla hitmani Nilo. Eli siitä alkaa sitten tämä hieno montaasi rekkojen korjaaminen kautta kasaaminen. Kahdesta. Tai niiden pitää saada 2 rekkaa ja niillä on monta raatoa, mistä pitäisi kasata 2 hyvää. Joo, ja nehän sitten niitä tekee ja veivailee siinä ja toisen nimeksi tulee Sorcerer. Joo. Ja toisen nimi oli Lazaro, eli Lazarus. Joo. Peligro oli maalattu noiden rekkojen kylkeen, mikä piti katsoa, että mitä toi tarkoittaa, mutta sehän meinaa vaan danger. Joo. Eli vaarallista lastia kyydissä. Joo. Pläni on nyt siis se, että rekkakuskille maksetaan palkkaa 8000 pesoa keikasta ja se, kuka ei selviä, niin sen potti siirtyy sitten muille eteenpäin. Eli kaikki tietää, että kaikki ei välttämättä tule hengissä perille. Joo. Sen takia näitä on 2, että jos toinen kusee, niin ainakin yksi rekka on. Toinen on niin kuin backup-pläni, mikä tulee toisen rekan perässä. Ja molemmat kuskaa 4 pakettia dynamiittia. Se on levitetty sinne rekan takaosaan, mihin on laitettu hiekkaa, joka vähän pehmentää sitä sen heilumista siellä. Erillään toisistaan, mutta rekat on kasassa. Siinä mietitään viimeisiä ennen matkaan lähtöä tämä nelikko ja sitten kuvaan astuu Hitman. Joo, eli tämä Francisco Rabalin esittämä hahmo. Eli siinä yön pimeydessä tämä Francisco Rabal muilta salaa käy listimässä tämän Marquezin, jonka piti olla kuski numero 4. Joo. Mä en muista siinä se oli yksi kohta, mitä mä en tajunnut. Tämä palestiinalainen huus sille palkkatappajalle, että saatanan sionisti. Joo. Mä en tiedä, luuliko se, että se on jotenkin niin kuin israelilaisten palkkalistalla vai tästä puhuttiin just aikaisemmin, mikä tämän Hitmanin motiivi on? Niin. Se motiivi on nyt päästä itse ajamaan myös tätä rekkaa. Joo. Vaikka sen piti olla, niin kuin mä sanoin, että kun se alun perin edes tuli sinne, se piti vaan niin kuin tehdä pieni pitstoppi siinä ja jatkaa matkaa, mutta se jäi sinne kylään ja nyt se haluaa niin kuin päästä sinne. Niin, tämä ei ikinä oikein selviä, että mikä tämän varsinainen motiivi kautta story on. Joo. No se kuitenkin tappoi sen Martinezin. Marquezin. Niin. Menee nämä meidän aljakset sekaisin. Joo. Ja koska aikaa ei ole ja pitää lähteä, niin tämä öljypomo huikkaa, että osaako sä ajaa, että
nyt sä oot kuski numero 4. Joo. Ja se päätyy Roy Scheiderin kanssa samaan rekkaan ja sitten tämä Serrano, eli tämä ranskalainen ja se palestilainen kaveri päätyy siihen jälkimmäiseen rekkaan. Joo, mikä on se Sorcerer? Sorcerer on nimenomaan jälkimmäinen rekka ja Lazaro oli se ensimmäinen rekka. Ja aamun pimeillä tunneilla matka alkaa. Se mikä täytyy sanoa, että tässä vaiheessa leffaahan on kulunut jo, herra Jumala, ehkä tunti. Leffan pituus oli jotain, olisiko se ollut vähän päälle 2? Vähän päälle 2 tuntia, joo. Tässä on tätä taustastoriaa ennen kuin päästään itse asiaan, niin sitä on rakenneltu pitkään. Ja kyllä tunnelmaa, että meidän tulee selviä, että mikä tämä maailma on, missä nämä on. Ja no ei niistä tyypeistäkään niin älyttömästi kerrota itse asiassa. Ainakaan niin kuin Vuoro sanoi, se on enemmänkin silleen näytetään, mitä on tapahtunut. Ja se oli se Friedkinin pyrkimyskin alun perin. Tekemiset kertoo enemmän kuin puheet. Sitten alkaa tosissaan tämä piinallinen 200 kilometrin matka siellä viidakossa. Joo, eli ensin lastattiin nämä dynamiitit, hikikarpalot otsalla varovasti sinne rekan taakse. Ja sitten sanotaan, että matkaa on 218 kilometriä, minkä se muistaakseni Scheider kirjoittaa jopa siihen koelautaan, että mittari on tällä hetkellä tämä ja 218 pitäisi päästä ja bensaakin on vaan just ehkä sen verran, mitä se riittää matkaa. Paljon sidetoureja ei voi ottaa. Joo. Ja ennen kuin ne lähtee, niin tämä ranskalainen tyyppi antaa sille jenkkibossille, tälle öljyyhtiön pomolle kirjeen, että toimittakaa tämä mun vaimolle, jos mä en selviä. Joo, jokseenkin näin se meni. Mä tiedän tarvitseeko siitä matkasta, se alkaa, mutta siinä oikeastaan melkein osapuilleen muutamat semmoiset hikikarpalokäännökset ja sun muut on siinä, mutta sitten tulee tämä legendaarinen siltakohtaus. Siis tyypit ajelee näitä vuoristoteitä ja viidakkoteitä ja sitten sieltä tulee paikallisia vastaan, jotka vähän, siinä on se joku paikallinen, joka pelleilee jopa sen rekan kanssa, että se hyppii sen edessä ja ne on siellä, yrittää huutaa, että paino nyt vittuun siitä, että sä tiedä mitä täällä on kyydissä ja koko ajan on vähän niin kuin ongelmia, että tiet on kamalassa kunnossa, viidakko on aivan yhtä helvettiä. Sitten ne ajaa itse asiassa sen ensimmäisessä kohtauksessa nähdyn demoninaaman ohi, mikä on siellä jossain vuoren kyljessä. Mitähän ne on ajanut? Jonkun verran matkaa tulee vastaan tämmöinen paskana oleva puusilta. Joo, näin riippusilta. Siinä menee köysistä ja puusta. Ei vielä, tässä on 2 siltakohtausta. Ensimmäinen siltakohtaus on puusilta, mihin ensimmäinen auto lähtee menemään yli ja sen renkaat tipahtaa siitä sillasta läpi. Ja sitten tästä tulee vähän tämmöinen näiden tyyppien niin kuin tämmöinen kilpailuhenki, koska nämä ei hirveän hyvin tunne toisiaan. Ja siinä vähän tulee ilmi, että tämä ekana oleva rekka ja Roy Scheiderilla on vähän sellainen mentaliteetti, että no siinäpähän seuraavalle autolle ongelmia, että katsotaan pääsevätkö edes läpi vai lunastanko minä heidän palkkionsa. Mutta ylipäästään, tämäkin on aika kuumottava kohtaus tämä silta, mutta tämä ei ole vielä mitään verrattuna siihen myöhempään siltakohtaukseen. Mikä on tosissaan köydestä ja puusta tehty semmoinen. Joo, tämä oli vaan tämmöinen puusilta, millä mentiin jonkun tien yli, mutta sitten myöhemmin viidakossa, siellä, no totta kai siellä alkaa rankkasade. Joo. Ensin ne meinaa juuttua mutaan, sitten on vähän niin kuin kysymysmerkki, että ollaanko edes oikealla tiellä. Joo. Ja sitten vastaan tulee joki, jonka yli on semmoinen saatanan hökkeli riippusilta, mikä pysyy ehkä jollain lianeilla kasassa. Ja siitä pitäisi ajaa rekalla yli. Joo. Ja tämä on helvetin hieno kohtaus. Joo. Tätä käsittääkseni kuvattiin monta viikkoa. Joo, ja itse asiassa paikkakin vaihtui muistaakseni pari kertaa. Ja sadetta ei oikeasti ollut, se jouduttiin tekemään keinotekoisesti. Siinä itse asiassa niissä parissa aikaisemmassa kohdassa siinä meni alta joki, mutta se kuivui. Se ehti kuivua. Se kuivui joka kerta. Aina kun ne löysi uuden paikan, mistä mennä, niin se aina kuivui se joki siitä alapuolelta. Eli iso osa leffan budjetista on varmaan käytetty tähän siltakohtaukseen. Oliko, että joku rekkakin saattoi tippua sieltä oikeasti? Ja... Voi olla. Joo, jos katsot leffan jotain posteria, niin se luultavasti on just tämä rekka on ylittämässä tätä siltaa siinä. Muistaakseni tämä oli Sorcererin, leffan kansikuvassa on Sorcererin ylitys. Se on se jälkimmäinen. Ensimmäinen rekka, sen ylipääsy on jo todella riipivä. Mutta ne pääsee kun pääseekin. Mä vertaan tätä oikeastaan siihen Das Boothin kohtaukseen, kun ne on siellä Gibraltarin pohjassa ja yrittää saada sitä uppoavaa sukellusvenettä takaisin hallintaan. Niin tässä on yhtä samanlainen tämmöinen todella riipivä fiilis. Ja just kun sä huokasit, että no vittu ne pääsi sieltä yli, niin ei. Toisen rekan pitää päästä kanssa. Niille ei mene ihan putkeen, koska silta ei ole läheskään niin hyvässä kunnossa kuin ensimmäisellä ylityksen kohdalla. Kaveri menee eteen vähän niin kuin ohjastamaan, mistä pitää ajaa. Ja rankkasade piiskaa tyyppejä, näkyy kun se on 0. Ja just kun ne on pääsemässä vähän eteenpäin, niin sieltä ajelehtii puun runko sitä jokea pitkin, joka törmää siihen rekkaan.
Ja muistaakseni Amidukin meinaa tippua pari kertaa jopa. Ja toka rekas tulee sitten tämä Bruno Cremer ja Amidu. Just niin. Amidu oli tämä Palestina-terroristi. Joo, ja Palestina-terroristi meinaa mennä siitä jopa siitä sillasta läpi. Kyllä, joo, se tipahtaa sinne joo, ja Bruno meinaa ajaa se päälle. Joo, koska ne ei näissä olosuhteissa näe mitään. Joo. Kohtaus kestää varmaan joku, tuntuu ainakin helvetin pitkältä ja raastavalta. Se on varmaan 10 minuutin kohtaus, on tosi pitkä. Erittäin muistettava. On. Ja miettii, että se on tehty ihan niin kuin, se on ihan lavaste. Joo, ne joutu rakentamaan sen koko saatanan sillan ja kaiken. Mutta se on todella vaikuttava kohtaus. Erittäin vaikuttava. Joo. No joka tapauksessa molemmat pääsee sillasta siitä yli. Päästään, kun päästäänkin. Joo, ainoa vaan, että se silta meni kyllä hajalle sen vikan rekan, kun se just pääsi yli. Jep, kun on dramaattinen efekti, että se romahtaa sillat takana. Mutta joo, eihän ne ongelmat siihen lopu. Rankkasade ehkä menee ohi, mutta sitten päädytään seuraava esteen luokse, missä on tielle kaatunut puurunko. Eikä mikään ihan pieni puurunko. Ei, se on semmoinen saatana 2 metriä halkasijaltaan oleva vanha mikäliä viidakon puu. Ja Roy Scheider saa jonkun mental breakdownin siinä. Se alkaa olla niin loppu, että se alkaa hakkaamaan maata ja siitä ei meinaa tulla mitään. Ja tuleeko sillä harkkaa sen Hitmaninkin kanssa? Joo. Scheider heittää sille ensin macheten, että alas vittu hakkaa sitä puuta nyt siitä, jossa toi Hitman kaivaa pistooli esiin ja sanoo, että make your move ja ampuu varautuslaukauksen Scheiderin ola yli. Mutta sitten vähän ja päästä tulee tämä toinen rekka tulee paikalle. Joo, tämä näiden sanaharkka loppuu tähän. Molemmilla aika hermot kireellä, niin sitten tää tulee tämä takana olevan rekan tyypit paikalle, mitkä ne luultavasti oletti, että ne kuoli sinne. Niin. Niillä ei ollut mitään olettamusta, että ne pääsee läpi edes koko sillasta. Joo. Mutta selvisivät kun selviksivät ja päätyvät paikalle. Ja onneksi, koska sitten alkaa yhteinen neuvottelu, että mitäs vittua tässä tehdään, mutta meillähän on remmissä räjähteisiin erikoistunut terroristi. Niin, terroristin Risto. Ja ne päättää sitten tehdä semmoisen pienen MacGyver-virityksen siihen puuhun ja käyttää vähän nitroglyceriiniä, mitä on rakas. Hauska montaasi, missä ne alkaa virittelemään semmoista niin kuin cradlea siihen puun ympärille, mistä ne saa tiputettua. Siinä oli joku kivilaukaisu narusysteemi. Tuli vähän mieleen, kun Iso Arska teki Predatorille sen, veti sen puutukin sinne yläilmaan. Ja vähän se on samanlainen. Joo, ja sekin on totta kai hermoja raastavaa riipivää, kun se nitroglyceriini, niin se voi räjähtää koska tahansa. Jätkät, onnistuukin. Yksi laatikko uhrataan dynamiittia tähän ja ne saa räjäytettyä sen puun pois siitä tieltä. Matka voi jatkua. Ja kaikki tuntuu, että nyt vittu voidaan huokasta helpotuksesta. Ja ne vähän jopa alkaa naureskelemaan siinä, kun ne ajaa siellä vuoristoa tietä. Mutta mitä sitten tapahtuu? Vittu, sehän ajaa kiveen se toinen rekka ja räjähtää. Sorcerer, missä oli tämä Bruno Cremer ja Amidu. Kyllä, eli ranskalainen pankkiiri ja palestiinalainen terroristi kuolevat sinne. Joo, ja nämä näkee sen räjähdyksen, tämä edellä oleva rekka. Joo, ja ne ajaa vielä sitä vuorta alaspäin, mikä kiemurtelee, että ne tulee niiden ruumiita vastaan siinä vielä. Ne näkee ne siellä rinteellä. Joo. Eikä se vielä pääty siihenkään. Ei, tämä reissu ei ollut helppo. Jätkät pääsee jatkamaan matkaa, niin kuinka ollakaan sieltä tulee paikallisia viidakkosissejä aseiden kanssa, jotka sanoo, että teillä on siellä supplyta, että me ryöstetään tämä teidän auto. Joo. Ilmeisesti tämä Hitman puhuu niiden kieltä, koska se ymmärtää koko ajan, mitä ne puhuu. Joo. Ja nämä paikalliset päättää, että katsotaan, mitä teillä on siellä auton takana, että jätkät kuolee tähän. Me viedään teidän auto, mutta hitto, meillä ei ole kuskia, me tarvitaan toinen teistä. Joo. Ja sitten ne menee katsomaan sen taakse, jolloin sissit tajuaa, että vittu, teillähän on dynamiittia täällä. Vittu, olisit saatana sanonut, jos jossain vaiheessa Hitman kaivaa aseen esiin ja päättää rätkiä näitä tyyppejä, mutta saa myös itse luodista. Joo. Tai muistaakseni vatsaa. Joo, se ehti osumaan sitä vatsaa, mutta sai hengiltä nämä sissit. Joten meillä on enää elossa Roy Scheider ja puoliksi tämä Hitman. Tämä Nilo ja Francisco Rabal. Ja matkaa ei ole jäljellä enää älyttömästi. Ei. Mutta tässä vaiheessa Scheiderin psyyke alkaa hajoilla, mutta se yrittää lähinnä pitää elossa tätä Hitmania juttelemalla sille. Joo. Mutta itse asiassa tämä Hitman kuolee ja Scheider taisi kuulla sen äänen silti omassa päässään, vaikka se oli jo kuollut. Joo. Ja sitten tulee tämä hyvin psykedeellinen kohtaus, missä Scheider sekoo ihan totaalisesti ja se alkaa nähdä näkyjä ja kummituksia ja ääniä päässä ja ihmevärejä. Ja bensa loppuu.
Ja autosta loppuu bensa. Muutama maili ennen. Joo, me nähdään siitä mailimittarista, että onko se 2 mailia tyyliin enää jäljellä. Joo, sillä ei montaa mailia ole siinä enää sinne paikan päälle. Ja. Itse asiassa kun vaattaan täältä mun muistiinpanoista, niin matkaa on jäljellä enää 1,3 kilometriä. Näin. Joten homma on hoidettava loppuun ja 1 dynamiittilaatikko riittää. Joo. Joten Scheiderin ei auta muuta kuin lähteä viimeisellä voimillaan kävelemään sen laatikon kanssa maaliin. Mä ihmettelen suuresti, että miksei se räjähdä, kun se kantaa sitä sinne. Joo, se vähän heiluu ja horjuu kyllä vähän miten sattuu. Vaan se meno siinä. Mutta Scheider pääsee, kun pääseekin maaliin. Pääsee. Ja siellä tulee tyypit vastaan ja ottavat laatikon häneltä, mutta Scheider on jo niin sekaisin, että se itse on kävelemässä sinne vaan liekkejä kohti. Joo. Hän on päättänyt, että hän ei lopeta enää, hän vaan menee. Joo. Ja siitä oikeastaan sit päädytäänkin takaisin sinne kylään. Joo, Fade to Black ja sitten seuraava aamu. Meille annetaan tietää, että operaatio oli success, eli dynamiitti toimi ja öljykenttä on saatu sammutettua ja Scheider lennätetään tämän jenkkiöljypomon kanssa helikopterilla kylään paikallisena sankarina. Joo. Ja sai muistaakseni ihan palkankin. Joo, antavat hänelle ison shekin ja uudet vaatteet ja mies on käytetty suihkussa ja hoidettu kuntoon. Ja siellä ne on siinä samassa baarissa, mistä ne aloittikin. Joo. Tämä öljykentän pomo antaa sille sen kirjeen, minkä toi ranskalainen pankkiiri antoi sille, niin se antaa Scheiderille takaisin. Joo. Kyselee muistaakseen, että mitä meinaa tehdä. Että lentokone on lähdössä kohta, että häntä ollaan lähdössä viemässä jonnekin muualle. Mutta Scheider ei oikein puhu enää mitään. Joo. Mä en tiedä, onko se vaan niin loppu vai tietääkö se, että koska hän on nyt sankari, niin tavallaan koko muukin maailma tietää, missä hän on. Tämä mulle kävi mielessä, mutta sitä ei suoraan sanota. Se luultavasti ei ole. Siinä ei kauaa mene, kun se kohtalo taas puuttuu peliin. Ei. Siis Scheiderhan on aivan hiljaa, se ei puhu mitään ja se lähtee pyytämään sitä paikallista hampaantoista naista tanssimaan. Joo. Ja siinä samassa pihaan kaartaa taksi, missä on 2 jätkää. Joo. Toinen on se jätkä, joka oli se Scheiderin mafiakontakti, joka hommasi Scheiderin tänne koko maahan. Ja sitten sen kaverin, joka on ilmeisesti sen toisen mafian palkkatappaja. Joo. Ja ne kävelee sinne baariin. Kävelee baariin, kuva pännätään ulos ja kuuluu laukaus. Joo. Eli kukaan ei painu kohtaloa. Ei. Se on kaiken sen jälkeen, mitä ne on kokenut, on todella tyly lopetus. En tiedä, saiko tästä meidän selityksestä niin kuin kuvaa. Mä suosittelen katsomaan tämän itse, koska tämä on fiilikseltään yksi parhaita, mitä mä oon nähnyt vuosiin. Tämä on. Ja tämä on yksi semmoinen elokuva, mikä on hyvin paljon liikkunut aikoinaan mun päässä näkemättä. Mä haluaisin sanoa, että mun faija on aikoinaan, mun mielestä mä muistaisin, että faija on tästä aikoinaan puhunut. Sä oot mulle tämän ainakin sanonut ja itse asiassa mainitsitko sen tämän jopa siinä meidän ekassa jaksossa? Voi olla. Mä en muista, mitä mä oon sanonut ekassa jaksossa. Mutta faija aikoinaan puhuu, että semmoinen on kova leffa, missä viedään nitroglyseriiniä kuule Etelä-Amerikan viidakossa. Se sun pitää nähdä joskus. Sitten tämä tuli vastaan jossain artikkelissa tämä on Stephen Kingin näitä leffojja. Okei. Okay. Ja mä sitten rupesin tutkimaan vähän enemmän, niin kuin, mikä elokuva on kyseessä. Ja sitten selvisikin, että tämä on se elokuva, mistä mulle on aikoinaan paljon puhuttu. Okei. Siis mun on pakko myöntää suoraan, kun niin luki leffan premissin, että kuljetetaan vaarallinen tehtävä nitroglyseriiniä paikasta toiseen, niin se ei ehkä kuulostanut alkuun kovin kiinnostavalta. Joo, ei. Mutta leffan nähneenä, niin no kuten sanoin, yksi parhaita leffoja, mitä olen nähnyt pitkiin aikoihin. Joo. Tämä teki muuhunkin iso vaikutuksessa, kun mä löysin tämän Blu-rayna. Tämä julkaistiin muistaakseni 2018. On pitkään niin kuin jossain kadoksissa. Tiedä, kuka on ollut taas tekijänoikeuksista pulaa. Niin, en tiedä, onko siinä ollut 2 studiota tässä, että kuka omistaa. Ja sitten toisekseen tämä on ollut aika unohdettu leffa sen julkaisunsa jälkeen. No, se on vain Star Warsin jyräs aika pahasti tämän silloin. No joo, se on dominoinut. Tässä oli myös ongelmia silloin ensi-illan aikaan. Jengihän käveli pihalle tämän leffan näytöksistä, koska hän luettaa ulkomaalainen elokuva, koska tämä alkuaan on todella pitkä. Joo, siis, ja tässä ei puhuta pitkään edes englantia. Se alkupätkä siellä jossain Etelä-Amerikassa, missä on tämä Hitman, niin ne puhuu espanjaa. Sitten me ollaan Palestiinassa, missä ei puhuta englantia.
Sitten me ollaan Ranskassa, missä puhutaan pitkään ranskaa, ja sitten vasta tämä 4. hahmo, ehkä joskus jossain kohdalla 20 minuuttia, niin sitten puhutaan ensimmäisen kerran englantia. Niin onko tämä ollut nyt jenkeille sitten kovinkin vaikea meidän leffaan, missä on subtitleja? Ja kato, siihenhän julisteisiinhan lyötiin sitten plakaatit, että tämä on niin kuin... Tämä on englanninkielinen elokuva. Tässä vähän pohjustetaan vain todella pitkään niin kuin näitä roolihahmoja, mikä on tämän mun mielestä tärkeä osa, mikä leikattiin, kun se tuli Eurooppaan. Missä olisi ymmärretty näitä paremmin kieliä ja kuitenkin subtitleja. Joo. Se leikattiin silleen, että alun pohjustus näihin hahmoihin tulee niin kuin flashbackkeinä. Niin ne tulee vasta myöhemmin. Joo, niitä tulee jotenkin ripotelta. Ja sitä kestoaikaakin oli mun mielestä lyhennetty tosi paljon. Okei, mä en ole nähnyt tuota versiota, mutta mä en osaa jotenkin kuvitella, että se toimisi hirveän hyvin, koska tässä on niin, mä toistan itseäni, tämä on niin veitsellä leikattava fiilis, että se on niin sake, se on niin kuin, mä veikkaan, että se veisi pois siitä jännityksestä, jos siinä tulisi flashbackkejä sen päälle. Joo, se on tärkeä siinä, että se pohjustetaan, minkä takia ne ihmiset tosiaan. Se, että se tulee sitten joskus myöhemmin jossain flashbackkeinä, niin ei se todennäköisesti aja sitä asiaa läheskään yhtä hyvin. Ei, koska se on niin tiheä tunnelma. Mä jotenkin kuvittelen, että se veisi paljon pois siitä. Mutta joo, siinä kestää kyllä kauan ennen kuin päästään siihen itse asiaan. Joo, ja mun mielestä se on hyvä, jos se olisi, niin kuin mä sanoin, se rekkokohtaus se alkaa vasta, kun leffa on mennyt helposti yli 45 minuuttia. Jotakuinkin joo. En laittanut ylös, se on mutta mun mielestä todella, kuulostaa oikealta. Se on todella hyvin tehty se rekkakohtaus. Se on hyvin sellainen kompakti ja hyvä. Jos se olisi ollut vähäkään pitempi, niin mä veikkaisin, että se ei toimisi ehkä ihan niin hyvin. Ja minkä takia Friedkinin aikoinaan alusi, että tässä on mahdollisimman vähän dialogia, on se, että se oli, oikohan se Indonesiassa käynyt kattoo Manajaa. Okei. Ja katso, kun siellähän ei ole subtitleja. Okei. Siellä näytetään elokuvaa, siis siihen maailman aikaan, nyt mennään 70-luvulle. Siihen aikaan siellä näytti Manajaa niin kuin 5 minuuttia putkeen. Ja sitten se pysäytettiin ja sitten lavalle tuli mies, joka kertoi, mitä siinä tapahtui. Niin Friedkin oli sitten silleen, että ei helvetti. Seuraava leffa mä teen silleen, että jokainen ymmärtää, että siinä ei tarvitse mitään kertojaa tulla niin kuin tohon. Niin, show, not tell. Joo. Ja tämä oli vähän niin kuin se idea siinä takana. Että mä en muista, oliko se Manaja, mutta aika varma, että se oli Manaja, minkä se oli nähnyt jossain Indonesiasta. Joo. Ja se tosissaan 5 minuuttia leffaa, sitten pysäytetään ja sitten tulee henkilö kertomaan, mitä tapahtuu. Kuulostaa aika absurdilta, mutta niin. Joo. Ja nyt kun me ollaan vielä Manajassa, niin... Joo, sun piti sanoa Manajasta joku knoppi. Tiesitkö siinä alussa, kun täältä, onko se Linda Blairin, onko se Reikki? Joo. Niin sen hahmolle tehdään toi röntgen. Yksi niistä röntgenhoitajista on sarjamurhaaja oikeassa elämässä. Okei. Se tuomittiin 79 murhasta. Eli ei edes kovinkaan monta vuotta Manajan julkaisuja. Ei. 5 vuotta. No, ei. Mielenkiintoista. Se oli Mindhuntersissakin jopa siitä, tämä Netflixin sarja. Joo, mikä nyt ikävä kyllä canceloitiin, mutta... Joo, siinä käsitellään tätä kyseistä henkilöä just, kuka oli Manajassa. Okei. Mennyt ohi tai sitten en vaan muista, mutta joo. Joo, semmoinen kuin Paul Bateson. Okei. Jännä knoppi. Joo, tällainen pikku juttu. Siis Batesonhan oli vaan sen takia, koska hän oli oikeasti niin kuin, miksi niitä röntgen-tyyppejä? Radiologisti, mikäli. Joku tällainen, joo. En muista nyt suoraan, mutta hän halusi käyttää nimenomaan häntä siinä, koska se oli oikeasti niin tällainen röntgenmies, mutta siitä sitten paljastui murhaaja sitten. Mielenkiintoista. Mutta joo, niin Friedkin käytti paljon oikeita, no voiko sanoa ekstroja vai? Joo. No sitten Sorcererista vielä, tämä on tullut 4 kertaa Suomen telkkarista. Mulla on joku outo muistikuva nyt, kun mä näin tämän leffan. Ja mä väitän, että mä oon nähnyt tämän ekaa kertaa vasta nyt. Tai no sanotaan ainakin kokonaan. Mutta mulla on outo muistikuva siitä kohtauksesta aika alkupuoliskolla, missä nämä papit laskee rahoja siellä kirkon takahuoneessa, mihin nämä tulee tämä Roy Scheiderin mafiaguunit paikalle ryöstämään, niin mulla on todella vahva muistikuva, että mä oon nähnyt sen joskus. Joo. Eli mä oon luultavasti nähnyt sen telkkarista, mutta mä en ole katsonut sitten koko leffaa. Joo. Tämä on tullut vuonna 1988, 1992, 2002 ja 2012. Okei. Olen missannut luultavasti joka kerran pois lukien tämä yksi kohtaus, mikä on jotenkin, onko kyseessä vaan déjà vu vai onko sattunut oikeaan aikaan television ääreen joskus? No. Semmoinen. Ja siis tämä on tosissaan, niin kuin Suomessa löytyy, jos kiinnostaa, sen suomalainen nimi oli Pelon palkka. Joo, eli se tulee siitä kirjan nimestä Wages of Fear ilmeisesti sitten.
En ollut tietoinen, mikä oli suomalainen title. Mitäs luulet? Onko jotain vielä, mitä sä oot puhua kyseisestä elokuvasta? No me aika hyvin käsiteltiin jo kaikki, mitä mä oon mun nootteihin laittanut. No sen nyt sanon, että kiitokset oikeasti suosituksesta, koska en varmaan olisi löytänyt tätä itse. Joo. Tämä on mulle jopa ihan tämän historiankin takia niin aika rakas elokuva ja edelleenkin. Siis niin kuin sanoin aikaisemmin, niin ainut mikä mua vähän hämää, koska Friedkin on sanonut, että tämä on elokuva, mistä hän ei vaihtaisi yhtäkään freimiä edes pois. Tämä on hänelle niin kuin täydellinen elokuva. Jep. Ainoa, mikä mullakin tässä leffassa on vaan ongelma, on tämä Rabalin esittämän nailon motiivit. No joo, sitä me tuossa pohdittiin jo, mutta se ei oikein selviä ainakaan itselle tästä leffasta. Muuten on kyllä täyttä timanttia. En voi muuta kuin yhtyä. Joo. Otit taas Bootinkin silloin puheeksi ja rakastan sitäkin elokuvaa yli kaikkea. Tässä on nimenomaan samanlaista fiilistä. Juonessa ei ole mitään samaa, mutta niin kuin fiiliksen puolesta mun mielestä jotenkin samantyylisiä. Kyllä. Ei mitään. Mä luulen, että me lyödään tältä erää pillit pussiin ja lähdetään miettimään, että mistä seuraavaksi puhutaan. Joo, mietitään joku vielä kovempi leffa. Onko se mahdollista? Voi olla, että jo. No kyllä me vaikka samoille viivoille päästään. Mulla ei ole tää enempää. Eikä me pistetä pillit pussiin. Hieno. Masa. Hyöky. Mä kiitän. Kuten myös. Palataan. Ensi kertaa. Moro.